Norkari on kestävä, notkia ja siinä on voimaa riittävästi. Taneli Kiviniemi ja Vesivekin salaajapuoli. Aloiteltiin pienellä toiminnalla ja kasvateltu pikkuhiljaa hommaa. Ja nyt ollaan Vesivekka-konsernia. Kato tehdään ja sieltä tuua vesi alas ja sitten salaajapuoli tulee ja hoitaa sen siitä sitten eteenpäin. Ja joo, lähtötilanne oli semmoinen, että maamassoja piti liikutella koko ajan enemmän ja enemmän. Ja sitten tultiin siihen tulokseen, että tähän on jotakin parempia liikkuja tehtävissä. Ja jos talo kierretään kaivurilla, kannetaan kaikki maamassa, niin se joka työmaalla vähentää noin 7-8 tuntia työskentelyaikaa. Nostoteho on kova ja puomi tulee lähelle renkaita, sillä saa nostotehoja. Tuota se vettää kaikilla renkailla ja sitten että se on nivelletty keskeltä, ettei ole aina joku rengas ilmassa ja se pyörähtää tyhjä, vaan koko ajan tassut maassa ja veto on joka rattaalla. Peräylityksiä eikä sivuttaisylityksiä ei tule, mitä monessa merkissä tulee, että sä käännät, niin sä istut etuvaunun päällä, niin se heittää sen penkin, niin se osuu kulumiin. Ahtaassa paikassa tosi kätevä ja hyvä laite, että pystyy pyörittelemään näppärästi. Nopeutta, tehokkuutta ollaan saatu pienkuormaajista ja motivaatiota lyö paljon lisää, kun lapio heiluu vähemmän ja saadaan koneella tehdä enemmän. Ja mikä se on palaute tullut miehiltä, niin ne on tykännyt siitä ja toimivuus, huoltovarmuus, kaikki, niin se on toiminut hyvin. Niin kyllä voi suositella kaikille, ketkä tarvii kestävää ja varmaa konetta, niin kyllä voi suositella.